Kello on puoli, niin voidaan startata. Eli tervetuloa. Mä oon Jokelan Pia-Marika Intosta. Mä toimin Intos-asiantuntijana ja projektipäällikkönä sellaisessa hankkeessa kuin Matkalla diginatiiviksi, PK-yritysten digimyönteisyyden edistäminen. Ja hankkeen tarkoituksena on auttaa yrityksiä ottamaan digitaalisia työkaluja rohkeasti käyttöön ja hypätä sitä digiloikkaa, niitä ihan ensimmäisiä askelia ehkäpä niin sellaisiin toimintoihin tai työkaluihin, jotka auttaa saamaan enemmän liiketoimintaa tai kasvattamaan sitä yritystä ja kehittämään sitä eteenpäin. Ja tämän setin aiheena on yrityksen verkkosivut, miksi ja miten, ja meillä on aivan mahtava Taru Salokangas täällä kouluttajana. Taru on tehnyt monille pienyrityksille verkkosivuja, ja hänellä on 15 vuoden kokemus markkinoinnista, ja erityisesti Squarespace on sun osaamisalaa, ja me ollaan varmaan kohdattu ensimmäisiä kertoja tuolla Instagramin syövereissä. Oot siellä todella aktiivinen ja esimerkillisesti teet tätä sun juttuja ja toimit asiantuntijana siellä. Ja on jotenkin inspiroitunut siitä, miten sä teet ja miltä sun kaikki jutut näyttää. Ja kaikki on jotenkin sellaista virtaviivaista ja niin kuin synkissä toistensa kanssa. Ja annat tosi paljon ilmaiseksi myös siellä oppia pienyrityksille. Niin ottakaa Taru ihmeessä seurantaa. Voidaan laittaa sun linkit tuonne chattiin vielä. Kiitos. Ihan saada sut sinne linjoille. Mä en sen enempää tässä höpöttele. Mä annan sulle estraadin. Ole hyvä. Yes. Laitatko sä tosta vielä sen, että mä voisin jakaa ton ruudun? Joo. Laitetaan tuolta kokousasetuksista ja annetaan sulle oikeus esittää. Mutta ennen kuin tässä ruutuunkaan lävähtää tämä presentaatio, niin mä voin jo sen verran aloittaa tässä tosiaan sanomalla terve kaikille. Mä oon tosiaan Taru Salokangas ja oon markkinointia tehnyt semmoisen 15 vuotta vauhtiaralla, eli se on se mun leipälaji ja mikä on mun tausta. Oon aloittanut opiskelemaan. Silloin sitä kutsuttiin multimediaksi, kun mä oon aloittanut opiskelemaan, eli se kertoo ehkä mun iästäkin jotain, eli puhuttiin multimediasta silloin, kun oli ääntä ja videoa ja kuvia ja kaikkea sitä, että se oli verkossa, eli käytännössä kaikkea digiä nykypäivänä. Ehkä sitä nykypäivänä voidaan kutsua niin kuin digitaalisena muotoiluna, mitä sitä ehkä ihmiset opiskelee tänä päivänä, mutta sen jo silloin 2000-luvun vaihteessa ja tai vähän sen jälkeen. Ja silloin siellä on tehnyt ensimmäiset verkkosivuni, ja siitä kaikki tämä oikeastaan mun kohdalla on lähtenyt, ja sitten on siirtynyt opiskelemaan myös markkinointijohtamista ja siirtynyt mainostoimistoihin, ja sitä kautta sitten oikeastaan tämä koko ura tästä edennyt, ja mitä kaikkea on tehnyt. Laitetaan tästä toi mun presejakoon. Voiko sieltä Pia huikata, näkyykö? Joo, oikein hyvin näkyy tänne. Yes, kiitos. Hyvä. Elikkä tämän päivän aiheena tosiaan yrityksen verkkosivut, miksi ja miten. Ja tuossa aloitinkin jo esittelemään itseäni sen verran, että mistä tämä kaikki mun kohdalla on lähtenyt. Ja sitten siellä opiskelujen jälkeen niin on siirtynyt sit mainostoimistoon töihin. Ja siellä mainos- ja digitoimistoissa tehnyt töitä. Ja sen jälkeen sitten ollut pienemmässä yrityksessä hoitamassa markkinointia ja sitten taas tämmöisessä isommassa kansainvälisessä, eli kokemus löytyy tavallaan niin kuin toimiston puolelta sekä sieltä asiakkaan puolelta isoista ja pienistä firmoista. Ja sitten kaiken tämän tavallaan jälkeen, kun tämmöisen kokemuksen oli käynyt, niin sitten me muutettiin perheenä Kaliforniaan ja asuttiin siellä 4-5 vuotta, ja siellä sitten syntyi tämä idea tästä omasta niin kuin puljusta, digimarkkinointipuljusta, ja sitä kautta on siirtynyt sitten yrittäjäksi ja konsultoin ja sparraan pienyrityksiä markkinoinnissa ja teen Squarespace-verkkosivuja. Se, mikä Squarespace on teidän, ei tarvitse sitä niin kuin välttämättä nyt heti tietää. Mä käyn läpi, mitä kaikkea tähän verkkosivujen tekemiseen kuuluu ja mikä tämä Squarespace ja kaikki muutkin verkkosivujen tekoalustat ovat. Mutta se, mitä mä haluan kertoa tässä myöskin, että mä oon
semmoinen ihminen ja yrittäjä että, ja markkinoinnin tekijä, että mä suosin sellaista armollista ja lempeätä yrittäjyyttä siinä mielessä, että vaikka tähdätäänkin, markkinoinnin tarkoitushan tähdätään myynnin edistämiseen ja myynnin lisäämiseen, niin se, että markkinointia varsinkin pienillä yrityksillä, niin resurssit on mitä on ja kaikki pitää mun mielestä suhteuttaa siihen pienyrityksen resursseihin. Ja se on myöskin se yksi syy, mikä niin kuin oli se isoin kantava ajatus, miksi mä halusin rupea tekemään yrittäjänä pienyritykselle sitä tuomaan sitä tietoa, mikä mulla on. Koska mä kuitenkin näin sen siellä mainostoimistojen isommassa maailmassa, että tämä on ihan suhteeton tämä niin kuin, että, niin kuin epäsopusuhta, että jos pienen yrityksen pitää ostaa siltä mainostoimistolta, niin ne kulurakenteet ja kaikki projektirakenteet ei vaan niin kuin mätsää ja se, siinä tulee semmoinen epätasapaino. Ja sieltä on siis tämä mun yrittäjyystausta tähän aiheeseen lähtenyt. Ja sitten mä aina sanon kaikille, että tehty on parempi kuin täydellinen, että sitä, se on niin kuin se ehkä se iso juttu. Mitä myöskin haluan sanoa, että parempi lähteä tekemään vain jotain, kun lähtee jotain ihan täydellistä heti tavoittelemaan. Aina voi parantaa matkalla. Mutta jo se siitä minusta semmoinen, sitten lähdetään sitten ihan asiaan. Ja nyt sitten, kun tässä keskustellaan, että miten ja miksi verkkosivut, niin lähdetään ihan siitä, että miksi yrityksellä kannattaisi ylipäätään olla verkkosivut. Ja mä oon nyt listannut tähän, tähänhän ei ole mitään yhtä oikeaa, että mä otat markkinoinnin kirjaa ja meet lukemaan jostain, että nämä on ne syyt, vaan nämä on niinku semmoisia asioita, mitä niinku, mä oon nyt tässä vuosien varrella vaan niinku todennut, että näitä varsinkin, mutta niitä syitä voi olla monta muutakin, koska jokainen tilanne on vähän eri, mutta semmoisia yleisiä asioita, miksi voidaan sanoa, että yrityksellä kannattaa olla verkkosivut, on se, että ensinnäkin, että sut voidaan löytää. No siis ei ole kellekään mikään niinku uusi asia, että verkossa tehdään kaikki haut nykypäivänä ja sieltä etsitään tietoa. Niin se, että jos et sä ole siellä sun yrityksenä, niin sut on vaikea löytää. Totta kai se voi jollain tavalla jostain löytyäkin tai ihmiset suusta suuhun kertovat ja näin, mutta se, että se löydettävyyden aste menee ihan niin kuin kasvaa järjettömästi silloin, kun saadaan ne verkkosivut, koska silloin sä pystyt vaikuttamaan siihen omallakin tekemisellä, miten sut löydetään. Eli tosi iso asia. Sitten on semmoinen asia kuin luotettavuus. Eli tänä päivänä, kun varsinkin tämmöisenä korona-aikana, kun ei edes niin kuin voi mennä niin paljon normaalisti paikkoihin kuin normaalisti voi, niin jotenkin ehkä tulee se semmoinen, että se on luotettavampi se yritys, kun sä pystyt katsomaan menemään sen digitaaliseen johonkin osoitteeseen, että sillä on semmoiset verkkosivut, mistä sen voi tutustua siihen ja löytää siihen. Sitten tulee semmoinen luotettavuus tekee, että tämä on ihan oikea yritys, kun tällä on nyt nämä verkkosivut ja tämä löytyy, sieltä löytyy Y-tunnukset ja löytyy kaikki semmoiset viralliset tiedot, että se on olemassa. Eli siitä tulee semmoinen tietynlainen luotettavuusaspekti myöskin, kun sivut on olemassa. No sitten on ihan se semmoinen niin kuin käytännön asia, että sulla on joku digitaalinen koti, mistä sut voidaan löytää, on paikka, mihin sä voit ohjata ihmisiä, jotka on kiinnostuneita sun viestistä, sun yrityksen toiminnasta, sun palveluista ja tuotteista, että sulla on jotain, mihin sä edes viet niitä, että jos teet mitä tahansa markkinointia, ja jos ei sulla ole niin kuin ihan verkkokauppaa, mutta toki siinäkin tapauksessa, niin sun pitää olla joku pinnessä niitä ohjaat, että mitä kautta ne voi löytää susta lisää tietoa. Nykypäivänä se viestien tulva on niin järjetön, että siinä ei voida luottaa siihen, että se on kerran kuullut musta ja kyllä se muistaa mut tuolla, niin semmoista, se on niin kuin, semmoisiin ei kannata ehkä omasta yritystä, minä en uskaltaisi ainakaan omassa yritystoiminnassa luottaa siihen, että ei olisi mitään paikkaa, mihin voisi ohjata jatkuvasti. No sitten on tämmöinen asia kuin ajansäästö, ja tämä on nyt ehkä semmoinen asia, mistä puhutaan vähemmän, mutta mikä on mun mielestä hirveän merkittävä asia, että silloin kun sä teet verkkosivut, niin sä pystyt luomaan ne sellaisiksi, että ne palvelee myös sitä yrittäjää muulla tavalla kuin vaan sillä, että tuo mahdollisia asiakkaita sun luokse, vaan se voi myös säästää sulta aikaa. Esimerkkinä tästä nyt on sellainen, että esimerkiksi yksi yritys tässä, kelle tehtiin verkkosivut viime syksynä, niin on valokuvaaja, jolle tulee jatkuvasti kyselyitä, että tämmöinen. Niin se, että se pystyy kertomaan siellä, koska siellä tulee ne tietyt kysymykset jatkuvasti siinä arjessa ja tulee soittoja näistä, niin sitten se pystyy siellä jo kertomaan ne asiat, mitä siltä eniten kysytään. Ja sitten se pystyy ohjaamaan lomakkeilla ja uutiskirjelistoilla ja kaikilla semmoisilla
se toimintaa sillä tavalla, että se, niin kuin ne ihmiset, jotka päätyy sinne sivulle, niin niille ei herää niitä kaikkia muita kysymyksiä, eli vie sulta niin kuin tavallaan sitä kapasiteettia, semmoista resurssia, kulutusta pois, koska sä pystyt säästämään omaa aikaasi sillä, että se sivu palvelee sua. Eli tämmöinen vähän niin kuin erilainen kulma. Sitten on se syy, että täysi kontrolli, koska nyt siirrytään kohti ja puhumaan enemmän siitä, nyt kun on tämmöinen sosiaalisen median aikakausi ja me voidaan hyödyntää yrityksinä paljon niin kuin ilmaiseksi erilaisia medioita, niin se, että niissä kaikissa muissa oikeastaan, kun uutiskirjelista ja verkkosivut, niin sä et omista sitä sun sisältöä, mitä sä laitat sinne. Sulla ei ole täyttä kontrollia siitä, että kuinka paljon ihmiset näkee sun sisältöä esimerkiksi, koska sosiaalisessa mediassa algoritmit määrittää sitä ja näin. Eli tosi iso pointti, että on täysi kontrolli siitä sun omasta sisällöstä ja miten sä, että se on siellä 24/7. Ja se onkin yksi mahdollisuus, että tässä kun mietitään näitä asioita, mitä mä tässä just olen käynyt läpi, niin näähän mahdollistaa nyt sitten sen lisämyynnin, eli sen, että miten ihmiset voi löytää sut ja miten sä voit tehdä sieltä mahdollisesti uusia asiakkaita saada sitä verkkosivun kautta. Ihan vaan sen takia, että ensinnäkin sut voidaan löytää hakukoneesta silloinkin, kun sä oot jossain muualla ja teet jotain muuta, eli sun yritys palvelee, se on myös 24/7. Sitten sä voit selkeästi esittää sun tuotteet ja palvelut ja ohjata tekemään sitä, mitä sä oikeastaan haluat, että ihmiset tekevät, eikä niinkään sitä, että ne tulee sulle ne kaikki kysymykset, vaan sä pystyt jo valmiiksi ohjaamaan niitä ihmisiä sellaiseen suuntaan, mitä sä haluat. Sitten sulla on niinku brändätty paikka, missä voi ohjata, että kaikki muutkin kanavat totta kai, ja kaikki oikeastaan yritykseen, varsinkin pienyrittäjinä, monesti me ollaan myös henkilöbrändeinä, edustetaan yritystämme, ja se on tosi iso brändäyksen paikka, se verkkosivu, koska siellä pystyy tekemään sen just sillä tavalla, mikä on sun yritykselle ominaista ja se sun yrityksen brändi, ilme ja tyyli. Sitten tämä on erittäin hyvä myöskin sen takia, että sä pystyt erottautumaan kilpailijoista, koska mitä enemmän sä teet sen sun jutun tavalla, sitä parempi. Ja sitten kun ne menee sinne verkkoon, ne vertaa niitä verkkosivuja kahta samanlaista, niin sä pystyt tekemään siellä olemaan se erottumaan siihen suuntaan, mihin sä haluat, ja sitä kautta niin kuin ihmisten helpompi ostaa sulta. Okei, eli tässä nyt tuli jo monta syytä, tämmöisiä perussyitä, miksi verkkosivut kannattaa olla olemassa, mutta sitten mä haluan vielä erikseen korostaa sitä, että miksi pelkät somekanavat eivät riitä korvaamaan verkkosivua. Ja sehän johtuu siitä, että sä, niin kuin mä sanoinkin tuossa jo aikaisemmin, että sä et omista sun sosiaalisen median kanavien seuraajia, etkä mitään sitä sisältöä, mikä sinne laitetaan. Eli jos sä näet ihan hirveän vaivan, että sä laitat kaikki sun asiat ja sisällöt ja viestit pelkästään vaikka Instagramiin tai Facebookiin tai LinkedIniin, mitä sitten kun siellä tulee vaikka, nämä ei ole mitään hirveän tavattomia edes, että sun tili voidaan kaapata, siellä voi tulla joku tekninen ongelma, voi olla, että nythän oli tuossa, oliko se viime vuoden jossain kohtaa vuotta, en muista missä kohtaa, niin tuli tämmöinen tekninen ongelma Instagramissa, ja siellä ei pystynyt ihmiset käyttämään sitä, että puhuttiin semmoisesta blackout Instagramin tilanteesta, niin nämä niin kuin, on sellaisia asioita, mihin sä et pysty vaikuttamaan, ja sun sisältö menee sen myötä, ja sitten jos joskus vaikka sun tili kaapataan, tai se häviää, tai sä unohdat sun salasanan tai jotain, niin etkä pääse sinne enää, niin se on kaikki menetetty, sä et ikinä saa niitä seuraajia sieltä enää takaisin. Eli erittäin iso turvallisuustekijä myöskin toi, että sulla on paikka, minkä sä itse omistat, ja sä pystyt siellä tekemään, mitä sä haluat, vaikuttamatta siihen, miten algoritmit vaikuttaa, tai mikä tahansa siellä kanavassa tapahtuukaan. Ja kuten varmasti monet saattaa jo tietää, niin somekanavissa tosiaan algoritmit on niitä, mitkä määrittää sitä, kuinka paljon sun sisältö näkyy ja kelle se näkyy. Eli se ei ole niin virtaviivasta kuin se, että lähettäisit vaikka sähköpostin, että tässä on tämä mun viesti, luetko sen, vaan se vaikuttaa, että miten paljon ihmiset on sattunut klikkailemaan ja katsomaan sun sisältöä ja kuinka sitoutunutta sun yleisö on ja kaikkea semmoista. Eli sitä ei voi verrata sellaiseen kuin verkkosivut, että se on aina siellä saatavilla samalla tavalla.
Ja sitten sosiaalisessa mediassa ei pysty, että jos mietitään tällaisia, että paljon on nähnyt yrityksiä, pieniä yrityksiä meinaa, niin se on Facebook, se on varsin riittävä meille yrityksenä verkkosivuksi, mutta siellä sä et pysty samalla tavalla, koska siellä on niinku sen kanavan rakenne, sä et pysty kertomaan siellä selkeästi yhdellä vilkaisulla, että mitkä sun palvelut on ja mitkä sun brändilupaukset, mitä sun kaikki, mitä sä teet, niin mitkä ne on ne asiat. Sä et pysty luomaan siellä omanlaista brändättyä maailmaa samalla tavalla. Sä pystyt totta kai vaikuttaa siihen sillä omalla sisällöllä, mutta sä et sitä rakennetta pysty muokkaamaan millään tavalla. Ja sitten se, että yritys ei ole uskottava, yhtä uskottava, jos sillä on pelkästään sometili. Se tuntuu vähän enemmän puuhastelulta tai pienemmältä tekijältä, jos ei sitä verkkosivua ole. Okei, nyt toivottavasti kaikki on niin kuin sillä mindsetillä, että tämä on hyvä juttu, että verkkosivut kannattaa olla ja niitä voi olla paljon tosi erilaisia hyötyjä. Mutta miten verkkosivut sitten voi auttaa sun löytymistä sieltä verkkosivuilta? Tämä on nyt semmoinen asia, mikä varmaan monelle jo tavallaan tuttu, mutta mä haluan käydä sen läpi tässä ihan vaan sen takia, että se herättelee ehkä sitä, että miten tämä oman verkkosivun kanssa voisi toimia. Eli mulla on tässä nyt tämmöinen esimerkki kuin Kaisa ja Suutari X. Ja Kaisa asuu Seinäjoella ja Kaisalla on tullut tilanne, että sillä on lähtenyt kengästä kanta irti, että se on rikki, tarvitsee suutariapua. Kaisa tekee silloin internethaun, eli Googleen käytännössä menee nykypäivänä ja etsii sieltä Suutari Seinäjoki tai Suutari Seinäjoella tai joku tällainen vastaava haku. Ja sitten Suutari X:n verkkosivulla taas on se tieto, että se sijaitsee Seinäjoella, siellä kerrotaan myöskin suutaripalveluista ja sitten sen takia se nousee se sivu sitten Kaisan haulla sinne ylös ja Kaisa klikkaa sitä linkkiä. Ja Kaisa tutustuu sitten Suutari X:n sivulla siihen palveluihin, että mitä sieltä saa, minkä hintaista se on, missä se sijaitsee ja milloin se on auki. Ja vakuuttuu sitten näistä tekijöistä, että okei, tämä on just mulle hyvä, että tämä tarviin. Sitten siellä Suutari X:n sivulla kehotetaan nyt korona-aikaa ilmoittamaan tulosta etukäteen sopimaan aika, ja kai se tekee sen ja vie kengät sinne Suutari X:n korjattavaksi. Eli tämähän on ihan normaalia toimintaa, mitä me tehdään jatkuvasti koko ajan, mutta se, että kun sen purkaa tällä tavalla osiin, niin tässä ehkä tajutaan se, että tässä kohtaa, kun se ihminen etsii sitä asiaa, niin sun sivuilla pitäisi olla sitä asiaa, että se voi nousta sinne hakuun, sä pystyt itse vaikuttamaan tähän sisältöön, ja sitten se, että miten sä sen ihmisen, joka on kiinnostunut, niin saat käännytettyä, kuinka hyvin sä palvelet sitä siellä verkkosivulla, että se tekee sen päätöksen, että se päätyy sitten ottamaan sun palvelut käyttöön. Niin tämä on ehkä se semmoinen asia ja ajatuskulma, mikä on sitten hyvä olla sen verkkosivun omistajalla itsellään, että tämä on se yksi asia, se isoin asia, mikä niinku hakukoneista löytymiseen vaikuttaa, niin on tällainen prosessi. Tähän kuuluu sitten siljoonia eri vaiheita, mitä voi tehdä, mutta yksinkertaisuudestaan se on näin. Ja se voi olla niinku aika tällaista yksinkertaista, että se ei ole niin vaikeaa kuin miltä se ehkä kuulostaa sitten kuitenkaan kokonaisuutena. Että ei kannata rupea pelkäämään sen takia verkkosivun tekemistä, että ne itse ei ole mitään hyötyä, kun mä en osaa tehdä näitä. Niin se ei ole. Se on itse asiassa siihen helppoja, pieniä yksinkertaisia asioita, mitkä tekee jo ison vaikutuksen. Ja tätähän nyt sitten tätä prosessia voidaan optimoida, kuten mä puhuin tuossa. Ja tämä, miksi tätä prosessia sanotaan, on hakukoneoptimointi. Puhutaan myös SEOsta, eli Search Engine Optimization tulee englannista toi termi. Ja se käännetään suomeksi sitten hakukoneoptimointi. Ja se hakukoneoptimointi tarkoittaa sitten just niitä toimenpiteitä, mitä tuossakin kuvasin siinä keskellä prosessia, että joilla pystytään parantamaan sen yksittäisen verkkosivun tai kokonaisen verkkosivuston sijoituksia siellä hakukoneiden tuloksissa. Sitähän sanotaan, että yritystä ei ole olemassa, jos ei sen yrityksen olennaisella hakusanalla löydy sieltä ensimmäiseltä sivulta, niin sitä hakusivulta, että kukaan ei enää mene toiselle kolmannelle sivulle, niin tämä on niin kuin ihan merkittävä asia, tämä hakukoneoptimointi sitten verkkosivujen parissa. Ja tavoitteenahan on saada se yksi haluttu verkkosivu hakutulosten kärkeen, että se nousee siellä mahdollisimman ylhäällä, että hakijat löytää sen sieltä ensimmäisenä, ja siinä sanotaan ne olennaiset asiat, mitä hän etsii, ja sitten klikkaa sitä ja päätyy sitten siellä sivulla se käännytetään sitten, tai toivottavasti käännytetään sitten potentiaalista asiakkaasta asiakkaaksi. Näin, okei. Eli nyt me ymmärretään, miksi yrityksellä kannattaa olla verkkosivut, ja seuraavaksi me käydään läpi, miten verkkosivuja voi ostaa
ja miten niitä tehdään. Ennen kuin verkkosivuille lähdetään ylipäätään niin kuin miettimään sitä tekemistä tai niin kuin, miettimään, että mitä siellä verkkosivulla on ja mitä kaikkea sinne tulee, niin se lähtee se mietintä siitä, että millä alustalla verkkosivut tehdään. Tämä on nyt vähän semmoinen teknisempi asia tavallaan, mikä on hyvä ehkä ymmärtää, mutta sun ei tarvitse ymmärtää näitä kaikkia eri vaihtoehtoja täysin, mutta se mitä sun on hyvä ymmärtää on kaksi semmoista niin sanottua pääsuuntaa, mihin sä voit lähteä. Eli sä voit lähteä tämmöisen avoimen lähdekoodin alustalla tekemään tai sitten semmoisella vähän valmiimmilla rakennuspalveluilla tai julkaisujärjestelmillä, jotka on sitten vähän niin kuin ominaisuuksiltaan erilainen. Ja tässä avoimen lähdekoodin alustassa yleisin on WordPress, siitä on varmaan sitten joku jo kuullutkin. Ja yleisimmät sitten taas täällä toisella puolella, siellä valmiissa järjestelmissä on Wix ja Squarespace. Ja kuten tuossa alussa sanoin, niin mä oon siis Squarespacein käyttäjä itse. Ja tekijöitä löytyy nyt sitten näihin kaikkiin, löytyy omia tekijöitä. Eli ei ole siinä, että kaikki löytyy. Harvempi tekee kaikkia. Yleensä se on aina tekijä valitsee, on niin kuin jostain syystä valikoitunut jonkun tietyn alustan käyttäjäksi ja on, kannattaa palkata siihen erikoistunut ihminen, jos jonkun palkkaa tekemään, koska silloin se tietää sen alustan hyvin. Mutta tässä avoimen lähdekoodin alustassa tosiaan yleisin WordPress, sitten on muitakin kuten Joomla ja Drupal, mutta siellä WordPress ihan ehdoton ykkönen, sitä yleisimmin nämä on vähän vähemmän käytettyjä noin Joomla ja Drupal. Ja sitten tässä rakennuspalvelujärjestelmien puolella, niin siellä niin kuin esimerkiksi tuo verkkokauppa-alusta Shopify on tosi yleinen, että siinä saa myös verkkokaupan helposti, Webflow, Weebly, kotisivukone, MyCashflow, mitä näitä on. Niitä on paljon suomalaisia ja sitten on kansainvälisiä ja niitä niin kuin vaihtoehtoja sit löytyy enemmänkin, mutta yleisimpiä nyt tässä on ehkä sen takia nostin nämä tähän, niin nämä Wix, Squarespace ja WordPress. Ja miten sä sitten lähestyt sitä, että millä alustalla sun tilanteessa kannattaa lähteä niinku tekemään sivua ja mikä alusta on sulle ehkä paras? Semmoisen karkean jaottelun voi tehdä sillä tavalla, että semmoinen avoimen lähdekoodin alusta, eli WordPress tai vastaava, soveltuu parhaiten silloin, kun verkkosivulle tarvitaan jotain vähän järeämpää, jotain tuommoista kustomointia, jossa pitäisi tehdä jotain sellaista, mikä teknisesti ja rakenteellisesti vaatii sitä, että siellä tarvii tehdä esimerkiksi tietokantoja tai jotain erikoisempaa taustalle. Ja mä ymmärrän, että se on vaikea ehkä hahmottaa, että mikä on sitä vaikeaa juttua, että onko Instagram-fiidin vaikka laittaminen sinne sitä vaikeaa, ei ole. Onko uutiskirjallistan vaikka kerääminen siellä, ei ole. Onko vaikka jonkun blogin tekeminen, sekään ei ole. Että nämä on vähän semmoisia, että ne kannattaa vaan tiedostaa ja kysyä siinä vaiheessa, jos aihe on täysin uusi. Ja sitten vähän selvittää sitä kautta sitten itse, että kysyä vaikka muutamaa eri taholta vaikka tarjouksia, että mikä niin kuin kysy suoraan, että sopisiko tämä alusta itselle. Ja sitten toinen näissä rakennuspalvelujulkaisujärjestelmissä sitten taas tuo se valmistuminen on yleensä vähän nopeampaa, koska ne on sellaisia, että siellä on valmiita systeemeitä jo paljon taustalla. Eli voidaan puhua niin sanotusta templateista. Ja myöskin WordPressissa puhutaan templateista, koska se nopeuttaa sen tekemistä. Voit ostaa templateja ja rakentaa sellaisen päälle, vaikka se onkin semmoinen avoimen lähdekoodin alusta, että sä pystyt tavallaan rakentamaan ihan nollasta sieltä kädet saveen ja aloittaa sen tekemisen. Mutta näissä rakennuspalvelun julkaisujärjestelmissä sulla on paljon enemmän valmiina elementtejä. Ja sen takia siellä niin kun ne asiat valmistuu nopeammin. Ja sitten monesti niissä on se, että ne on, koska ne on vähän niin kun rakennettu sille ylläpitäjälle valmiiksi jo semmoista käyttöjärjestelmän puolta siellä. Ja sitten sen takia se on myöskin yrittäjälle itselleen helpompi päivittää sitä. Muita alustojen näille niin yleispiirteitä on sellaisia, että puhutaan monesti, että WordPress on ilmainen, kuten se onkin. Eli sen voi kuka tahansa ottaa ilmaiset käyttöön, mutta se ei toimi, eikä verkkosivu saa julki, ellei sille ole ostettu hostingia, levytilaa ynnä muuta, tämmöisiä webhotellipalveluita, jotka sitten maksaa erikseen. Ja tämä on paljon teknisempi alusta käyttäjälle, eli isompi oppimiskäyrä on niin kuin luvassa käyttöönotossa, jos tämän ottaa, ja monesti vaatii pienempiinkin ehkä päivityksiin sitten ammattilaisen apua, eli jos WordPressiin lähtee, niin kannattaa valita semmoinen tekijä,
joka on sulla aina siinä apuna, että sä pystyt, ettei se ole semmoinen, että joku kaverin siskon, joku veljenpoika, että sit kun sä tarvit apua, niin se ei kerkeäkään nyt tällä hetkellä sua auttamaan, niin sä jää yksin sen kanssa. Ja tää on niinku hyvin yleinen ongelma, eli se kansi vaan, että jos sille tielle lähtee, niin kansi miettii, että sekin, että siinä on se kumppani, että jos tarvii apua, niin sitä voi saada. Ja tämä vaatii myöskin enemmän sitten sitä teknistä ylläpitoa, eli monesti sitten tämmöiset web-hotellipalvelutkin, jotka näitä mahdollistaa sen, että sen sivun saa julki, niin tarjoaa sitä, että ne siellä niinku tavallaan ylläpitää niitä eri osasia, mistä se rakentuu, koska jos joku niistä osasista menee rikki, niin se sivu ei välttämättä toimi enää kunnolla. Eli siis se on paljon niinku kompleksisempi kokonaisuus, mitä pitää hallita koko ajan, että se toimii. Ja WordPress-sivuja on nimenomaan siellä, on, sieltä kuuluu, sinne maailmaan kuuluu nyt sitten se, kun on kuulla, että joku sivu on kaatunut tai se ei toimi. Eli se tapahtuu just näistä syistä, että siellä on sitten joku osainen kilkake mennyt huono, ja joku ei ole päivittynyt ja se ei toimi enää ja se kaataa sen koko saitin. Eli ne on niinku tota maailmaa. Ja monesti tällä alustalla sitten tehdäänkin jotain vaativampaa ja vähän isompia projekteja, sen takia, että sillä pystyy tekemään paljon monipuolisemmin asioita, mutta ne on just vähän teknisempiä ja vaikeampia sitten sille käyttäjälle. Ja sitten ne on myöskin monesti sitten kalliimpia projekteja ihan vaan sen takia, että ne on niinku isompia kokonaisuuksia. Sitten taas näillä rakennuspalvelujulkaisujärjestelmillä, kuten Squarespace ja Wix ja Shopify, niin se perustuu se koko asia. Samat asiat pystyy tekemään siellä, mutta se perustuu kuukausimaksuun. Ja siellä ylläpito sisältyy siihen kuukausimaksuun, eli siitä teknisestä toimivuudesta sä et huolehdi itse, vaan se huolehtii se alusta, että siellä on kaikki aina ajantasalla, että se ei niin kuin kaadu, koska siellä ei mikään mene rikki muuta kuin se korkeinta, että jos sä itse niin kuin teet siellä jotain sellaista, että sä et jotain ihan niin kuin itse käyt asettelemassa siellä jotain silleen, että se näyttää huonolta tai näin, mutta se saitti ei ikinä kaadu, ja sitten sen on sen takia paljon helpompi sun omistajana itse päivittää, koska se on se tekninen puoli tavallaan kuuluu siihen kuukausimaksuun, ja se sitten on helpompi sulle hoitaa ja ylläpitää ja päivittää. Ja sitten tosiaan nämä on myöskin yleensä sit rakennettu semmoisiksi, että ne on helpompia käyttää, ja niissä on sitten visuaaliset muokkausominaisuudet ehkä vähän rajallisempia kuin tuossa, koska siinä toisessa avoimen lähdekoodin alustoissa pystyt tekemään mitä vaan, jos on ammattilainen ja osaa sen, niin tässä sitten näissä rakennusjärjestelmissä niin saattaa olla, että tekin niin sillä ammattilaisella siellä on ehkä rajallisemmat niin keinot, millä sä pystyt tekemään jotain, mutta sanotaan näin, että perusverkkosivu, eli jos sä teet markkinointikäyttöön tulevaa verkkosivua, niin täysin riittävät tosi monet näistä. Toki näiden sit eri järjestelmien ja niin kuin palveluiden mukaan on tosi isoja eroja. Et esimerkiksi Squarespace, mä käytän itse sen takia, että se mä oon todennut sen parhaaksi näistä kaikista pienyrittäjille, jotka haluavat itse päivittää sivuaan ja tehdä visuaalisesti kauniita sivuja helposti. Eli se on niin kuin helppokäyttöinen, kaikki toimii hyvin, siellä on hyvä asiakaspalvelu, siellä niin kuin on tämmöiset asiat kunnossa. Sitten taas, jos verrataan esimerkiksi kotisivukoneeseen, joka on tämmöinen suomalainen palvelu, se on varmasti paras siinä tapauksessa, jos halutaan mahdollisimman helppoa ja suomalaista, eli suomeksi olisi tekstit ja kaikki asiakaspalvelu, silloin se on hyvä. Mutta sitten taas, kun se on suomalainen pieni yritys, pienempi kuin Squarespace esimerkiksi, niin siellähän ei siis se muokattavuus ole enää siis puoliakaan siitä, mitä sitten taas siellä toisessa Squarespaceissa ja muissa palveluissa saattaa olla, että se on niin paljon kapeampi. Eli näidenkin sisällä on sit paljon eroja, ja niistä voi sitten kysyä ihan ammattilaiseltakin tukea, että mikä olisi ehkä se itselle paras niin kuin tämmöinen alusta tai palvelu näistä pelkästään sen jo niiden samantyyppisten niin kuin keskenään, kun niitä vertailee, niin niiden välillä. Ja nyt sitten kun, okei, meillä on niin kuin käsitys siitä, että niin kuin tällaisia erilaisia tapoja on tehdä verkkosivuja, niin mitkä vaikuttaa siihen tekemisen hintaan? Ja se on aina se, mikä kiinnostaa. Ja tämä on nyt vähän vaikea homma, koska siis tekemisen hinta verkkosivuille voi olla melkein mitä vaan, että jos sä kysyt ihan randomisti tuolta, niin sä voit saada mitä vaan niin kuin tyyliin 0 ja 10 000 euron väliltä helposti. Mutta että mä oon yrittänyt tässä nyt vähän sen tehdä tämmöisiä karkeita sellaisia siiloja, että miten ehkä niin kun suurin piirtein nämä voisi mennä, mutta nyt tässä mä sanon disclaimerin, että tämä on mun omaa tällaista niin kun vaan
kentällä olen tämän alan parissa olemisen niin kuin vuosien vaan semmoista mutua, ei ole mitään, tämä ei perustu mihinkään tutkimustulokseen, että olisi jotain tällaisia X-määriä, että kun tekee näin, niin se maksaa tämän verran, mutta on jotain osviittaa. Eli lähdetään siitä, että itse tekemällä sivut voi saada ilmaiseksi, okei, se on 0 euroa, mutta sitten sinulla menee hirveästi siihen aikaa. Kun sitten taas mainostoimisto on, josta kysyt, niin voi olla, että sieltä sanotaan, että hei, että alle 10 000 lisää, että ei ole mitään järkeä tehdä verkkosivuja. Eli siis ne perspektiivit on hyvin erilaiset, riippuen mistä sä katot. Eli sen takia tässä pitää olla vähän valveutunut, kannattaa olla ennen kuin lähtee ostamaan. Ja muutaman tonnin panostuksella voi kuitenkin saada hyvin kattavat ja markkinointiin tukevat sivut, jotka oikeasti sitten on mietitty sillä tavalla, että ne toimii strategisesti sun verkkosivun tai sun yrityksen markkinoinnin tukena. Ja toisaalta sitten taas semmoiset sivut, että jos tuntuu, että no nyt mä panostan tähän, se maksaa tuhansia ja tuhansia tai joitain tuhansia, jos siellä ei ole mietitty niitä strategisia asioita ja niitä tavoitteita ja semmoisia, että mikä siellä käytännössä kaikki asiat toimii, niin, ja ne ei tule silloin toimi yhtä hyvin konvertoi niitä asiakkaiksi, niitä kävijöitä, niin se menee vähän niin kuin hukkaan. Eli tästä, niin kuin, sekin on hyvä muistaa, että se ei ole vaan siitä hinnasta, vaan se on siitä myöskin, että millä tavalla niitä sivuja tehdään. Eli verkkosivut on niin kuin sitä kalliimmat, mitä niin kuin huonommin niitä hyödynnetään. Että on niihin laitettu 0 euroa tai 10 000 euroa, niin se siitä ei ole mitään hyötyä, jos niitä ei hyödyntä tai jos ne on tehty sillä tavalla, että niissä ei ole huomioitu tätä markkinointi- ja myyntiaspektia. Et verkkosivujen perimmäinen tarkoitus kuitenkin on tuoda lisää asiakkaita ja toimii sitä myynnin edistäjänä. Eli semmoiset vaan pelkät kauniit sivut tai semmoiset, että ne on vaan laitettu kerran sinne ja jätetään sinne 10 vuodeksi, niin niillä ei tee niin paljon mitään. Totta kai se on parempi kuin ei mitään, mutta niin kun jos puhutaan tällainen rahasta ja panostuksesta, niin pitää yrittää miettiä, että mitä sillä saa. Mä oon tähän lisännyt nyt tämmöisen listauksen semmoisista asioista, pääasioista ehkä, mistä verkkosivujen hinta muodostuu. Eli totta kai se vaikuttaa, että kuinka laajat verkkosivut on tulossa. Onko se 1 sivu vai 50 sivua, niin on iso ero. Eli mitä laajempi, sitä kalliimpi on tehdä se sivusto. Sitten, että palkataanko sisällön kirjoittamiseen joku avuksi, eli copywriter, tämä tekstiammattilainen, vai kirjoitatko sä itse? Jos sä käytät ammattilaista, tulee taas lisää kulua. Onko yrityksellä brändi-ilme jo olemassa? Tai tarviiko semmoinen suunnitella? Ja jos ei semmoista ole, niin verkkosivut voi totta kai tehdä ilman, että on olemassa brändi-ilme. Et joskus tehdään silläkin tavalla niin päin. Lähdetään sitä niin kuin yritystä vaikka alkuvaiheessa tekemään, mutta se brändi-ilme on yleensä semmoinen iso investointi, mikä kuitenkin kannattaa, koska se on pitkäkestoisesti iso ja järkevä asia panostaa siihen brändiin. Mutta se vaikuttaa myös siihen hintaan tässä, kun mietitään verkkosivujen tekemistä, että tuleeko se graafikolta, tekeekö se verkkosivujen tekijä sen, tässäkin on erilaisia komboja, miten tätä voi tehdä. Sitten otetaanko sisällössä ja sivun rakentamisessa hakukoneoptimointi, eli se, mistä puhuttiin alusta tuossa enemmänkin, niin hakukoneoptimointi huomioon. Jos se otetaan, totta kai se, kun se on lisää työtä, se vaikuttaa sillä tavalla, että siellä mietitään just niiden sanojen tekstien kautta ja teknistä rakentamista tehdään niin kuin tämä huomioon ottaen, niin silloin se on kalliimpi tehdä. Ja rakennetaanko konkreettisesti vain verkkosivut vai tehdäänkö niille sitä strategiaa, joka ottaa huomioon, miten se toimii siellä markkinoinnissa. Tämä on tosi iso ero, mikä esimerkiksi mun toiminnassa koko pointti on se, että verkkosivuja tehdään siihen markkinointiin ja otetaan osaksi sitä koko markkinoinnin kokonaisuutta. Sitten taas on paljon tekijöitä, jotka on vain teknisiä tekijöitä, eli siis sillä tavalla, että sä lähetät niille kuvat ja tekstit ja ne vaan kasaa jonkun sivuston ja sitten se on niin kuin että tadaa, valmis. Niin niissä on tällaisiakin nyanssieroja, että miten niitä lähestyy. Sitten tarvitaanko sivulle brändivalokuvia tai kuvituksia. Ammattivalokuvaajan ottamana totta kai tulee lisää hintaa taas koko pakettiin. Ja sitten, tai versus, että otatko sä itse tai onko sulla olemassa jotain kuvia, mitä voi hyödyntää. Ja sitten tässä vaan sanon ihan vaan tällaisen oman kokemuksen, että valokuvat on ne, mitkä muodostaa sivuilla sen tunnelman tosi pitkälle ja sen fiiliksen sinne, että hyvillä valokuvilla saadaan yleensä hyvät verkkosivut helposti. Eli itse panostaisin siihen ainakin.
brändäysmielessä, kun mietitään. Mutta missä tietää sitä, että millä tasolla verkkosivut kannattaa missäkin tilanteessa tehdä? Että okei, tässä on niinku näin paljon vaihtoehtoja, millä tavalla, millä alustalla sen voi tehdä, tai että millä, niinku, mitkä kaikki siihen vaikuttaa siihen hintaan. Niin nämä on nyt näitä, mitä mä tuossa sanoin, että nämä on mun omia tällaisia mutufiiliksiä. Eli mä oon rakentanut nämä tämmöiseen kolmeen kategoriaan, että miten verkkosivuja voi lähestyä ja sen tekemistä. Okei. Ensimmäinen on tällainen, kurkkaan samalla kelloa, yes. Eli itse tehdyt, ja ilman, niin kuin, että sä aloitat vaan tekemään itse sivuja silleen, että sulla ei mitään tietämystä aiheesta ja lähdet tekemään. Tai sitten joku uusi alalle tullut tai joku, just joku aloitteleva graafikko tai aloitteleva verkkosivujen tekijä, tuotantoihminen tekee sulle tosi edullisesti ne, niin tämä on se kaikista edullisin tapa, mitä monet lähtee monesti miettimään, että tällä voisi, koska tarvitaan niitä budjetti ei ole ja halutaan kustannuksia pitää mahdollisimman pienenä. Tämä vie eniten aikaa, mutta jos sulla on sitä aikaa enemmän kuin rahaa, niin tämä on silloin järkevämpi vaihtoehto. Ja sopii mun mielestä esityisesti yritykseen, jotka on just aloittamassa ja just pyritään säästää siellä kuluissa ja saamaan kuitenkin jotain aikaa, että on parempi, että on ne verkkosivut kuin että niitä ei ole. Ja sitten se on tässä kohtaa niinku, semmoinen tilanne, että on niinku parempi, että ne on, kun että ne on niinku ylipäätään, että onko siellä nyt kaikki nyt ihan niinku tehty täydellisesti niinku, tai markkinointistrategiaa niin paljon mietitty, niin se on siihen tilanteeseen voi olla ihan hyvä. Ja kannattavaa myös silloin vielä, että jos ei ole, esimerkiksi silloin, kun sivutoimisena aloitetaan tai sä aloitat yrittäjyyttä, niin voi olla, että sulla voi olla tosi niin kuin, tai sä oot kauankin tehnyt vaikka yrittäjyyttä, mutta että sulla on joku muutos tulossa tai sulla ei ole ihan kirkkaana mielessä, mihin sun yritys on suuntaamassa ja tekemässä, niin silloin ei ehkä kannata panostaa semmoiseen isompaan verkkosivuun ennen kuin se kaikki on vähän niin kuin selkeytynyt, ettei se mene hukkaan sitten se niin tekeminen. Sitten on tämä toinen siilo, mitä mä laittaisin, kategorisoisin näitä, että itse tehdyt edelleen vielä vaihtoehtona, mutta silleen, että ottaa siellä vaikka konsultin joihinkin osiin tueksi tai ammattilaisen valokuvaa tai tekstinkirjoittaja tai jollain tavalla vähän tuettu sitä omaa tekemistä tai opeteltu niin kuin, jotenkin kurssien avulla tai näin sitä verkkosivujen tekemistä tai jotain siihen liittyvää. Että siinä on niin kuin, vähän viety eteenpäin sitä omaa osaamista tai sitten semmoisen ammattilaisen, joka on erikoistunut johonkin siihen alustaan, millä sitä verkkosivua tehdään, mutta että se tehdään vielä semmoisen niin kuin kevyen version, että se ei ole niin kuin hirveän laaja. Niin tämä sopii siihen, kun sä haluat edelleen, että se ei ole mikään niin kuin, monen tonnin juttu, mutta silti viedä sitä ammattimaisemmalle tasolle. Ja sopii erityisesti siihen tilanteeseen, että jos sä haluat kehittää itse ja oppii itse tekemään sitä markkinointia vahvemmin, koska silloin se tietotaito jää sulle, kun sä itse teet sitä ammattilaisen tuella tai avulla vähän sen. Ja tästä voi tulla tosi iso hyöty nimenomaan sit niinku jatkokehityksen kannalta, että sulla tulee ajatuksia, mitä sä voit siellä tehdä, ja sä voit oppia niinku tavallaan sitä kautta viemään sitä myöskin eteenpäin. Jos ammattilainen on tehnyt sulle hyvän alun, niin sulla on, niinku, sä pystyt nappaamaan sen ja jatkaa siitä. Ja tämä on niinku tavallaan se osio, missä niinku mä osittain oon. Ja sitten toisaalta, mä annan vähän ne kakkosen ja kolmosen kummallakin puolella, iteen kumpiikin näistä. Ja myynnin ja markkinoinnin tuoksi suunniteltu sivusto, joka on sitten täysin ammattilaisen tekemä, että siellä on niin iso, siellä mietitään se prosessi tosi laajasti siihen markkinointiin osaksi ja tehdään niin kuin, otetaan huomioon hakukoneoptimoinnin, valokuvat, tekstit, kopi, kaikki niin kuin yhteen isoon pakettiin ja mietitään, että miten se toimii sun avuksi. Ja tämä toimii nyt sitten kaikista parhaiten niille, jotka on ollut ehkä toiminnat jonkun aikaa tai halutaan lähteä heti alusta isosti tai sitten niin kuin on muuten vaan semmoinen, niin kuin, että tarvitaan viedä sitä markkinointia nextille levelille. Ja näissä nyt sitten, nämä on tämmöisiä näitä tarkeita tämmöisiä heittoja, että sanotaan, että niin semmoiset itse tehdyt kautta ihan aloittelevan tekijät, niin voi olla siellä ehkä 0-500 euroa budjettiluokassa itse tehdyt, mutta konsultoinnin tuella niin 500-2000 euroa, ja sitten myynnin ja markkinoinnin tueksi niin kuin vahvasti suunnitellut sivut, niin jos joku freelancer tekee, niin monesti ne tippuu sinne 2-6 tonnin hintaluokkaa, ja sitten taas mainostoimistossa se voi olla kyllä ihan itse asiassa toi 10 tonnia katto ei edes riitä, se voi helposti mennä ihan 20-30 tonniin asti, itse asiassa on ollutkin sellaisissa projekteissa mukana, ja eikä siltikään ole kyse vielä isosta yrityksestä, eli näissä voi olla tosi paljon tämmöistä
hintahaarukkaa näidenkin välillä, mutta tosiaan nämä ei ole mitään, että älkää minkä mihinkään sanomaan, että Taru sanoi, että tämä maksaa tämän verran, kun tekee näin, vaan nämä on tämmöisiä niin kuin suuntaan antavia, että vähän saa käsitystä, miten tällaiset. Mutta se, että ehkä tässä pointtina on se, että ymmärtää sen, että on erilaisia tapoja, miten sä voit lähestyä sitä tekemistä, ja sitten niin kuin sun tilanteesta riippuen vähän sen, että voi olla eri juttu, mikä on järkevää. Kaikille ei ole eri tilanteissa niin kuin lähteä samalla tavalla, niin se on hyvä ymmärtää. Mutta tämmöisiä totuuksia, mitä mä lauun verkkosivuista, on se, että verkkosivut on tehty millä tahansa sit keinolla, niin tärkeintä on, että niitä käytetään aktiivisesti. Eli semmoinen sivusto, mikä vaan tehdään ja jätetään sinne, että se ei niin kuin enää toimi tänä päivänä maailmassa, että teet verkkosivut ja annat nyt olla 5 vuotta siellä ja sitten niin kuin se ei niin kuin tue sua niin paljon siinä markkinoinnissa, tai se auttaa pelkästään ehkä vähän siinä löydettävyydessä, mutta eipä paljon juuri missään muussa. Ja vähintään sitä pitää päivittää niin kuin asiakaspalvelu mielessä, että parhaimmillaan sivut on sitten tosiaan osana sitä päivittäistä markkinointia. No, sitten kun mä sanon tolle, että pitäisi päivittäin käyttää, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mä oon tämänkin jaotellut nyt tällainen 4 osaan, eli verkkosivujen asiakaspalvelu. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että sitä sivua pidetään yllä sillä tavalla, että siellä on kaikkea olennaista tietoa sille asiakkaalle, mitä niin kuin voi ikinä he tarvita, niin se olisi siellä ja että se on ajan tasalla. Ja tässä voisinkin sanoa, että huolehdin vähintään tästä, että jotta sivuista on hyötyä. Sitten on se löydettävyyspuoli, eli jos teet hakukoneoptimoinnin asioita ja maksimoit sitä, niin sä maksimoit sitä sun sivujen löydettävyyttä. Sitten on uusien asiakkaiden hankkiminen markkinointikeinoilla, eli siellä voi tehdä paljon erilaisia juttuja sen sivustolla, sen sisällä ja sen niin kuin kanssa, jotka markkinoi sun yritystä. Ja sitten on muita ideoita, eli semmoisia, mä sanoisin ehkä semmoisia irtsareita, että niin kuin verkkosivut taipuu tosi moneen, että mitä tahansa, vähän kun sä heittää luovalle päälle ja sulla tulee joku idea, että vitsi, kun olisi tällainen juttu, niin verkkosivut voi olla, että ne auttaa sua tekemään sen. Ja nyt sitten esimerkkejä näistä asioista, ettei tämä ole vaan semmoista, niin kuin, joo, pitää olla asiakaspalvelu, mennä ihan käytännön tasolle. Eli mitä se asiakaspalvelu tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että siellä on yhteystiedot, aukioloajat, kaikki olennaiset tiedot, mitä niin kuin voi olla yritykset tarvita, niin ne on siellä. Ja sitten esimerkiksi nyt korona-aikana, niin korona-aikaan pitäisi löytyä tämä tieto. Siis mä olen mennyt siis 10 sivuille tässä korona-aikana, missä mä en löydä sitä tietoa mistään, että onko vaikka ravintola auki, monelta se on auki, onko siellä lounasta, saako sinne mennä paikan päälle, niin kuin semmoisia, että niitä ei löydy siis mistään. Ja sit, tai sitten se on niin, että mä menen sen yrityksen sivuilta ja jonkun Instagramin ja siellä joku yksi postaus menee ihan sairaan vaikka huonoa asiakaspalvelua. Ja miettii, niin kuin, että mäkin olen potentiaalinen asiakas, mä saatan kääntyä ja olenkin kääntynyt pois sen takia, koska se ei ole se tieto ollut siellä. Eli tämä on erittäin kriittinen asia, että se sivuilla niin kuin, pidetään vähän niin kuin enemmänkin jopa asioita siellä, kun sä ehkä ajattelet, että olisi edes tarpeen. Et kaikki mahdolliset ohjeistukset, miten niin kuin toimia sun palvelun tai yrityksen kanssa, niin ne sinne. Tässä on esimerkki, hyvinkääläinen yritystorikano liikuntakeskus isolla etusivulla koronatiedot, joka vie tosi laajaan sivuun, missä löytyy kaikki koronan tämän hetken tilanteeseen vaikuttaviin tekijöihin. Tämä on päivitetty just eilen. On hyvää asiakaspalvelua. Se vähentää turhia yhteydenottoja yritykselle ja antaa luotettavan kuvan yrityksessä, koska se on niinku aktiivinen, se on ajan tasalla ja on top of it. Okay. Sitten esimerkkejä siitä verkkosivujen hyödyntämisestä hakukoneoptimoinnin kannalta, niin on se, yksi asia on se tekninen toimivuus. Eli hakukoneoptimointi koostuu teknisestä toimivuudesta, miten siellä teknisesti asiat on rakennettu. Tämä on se, minkä sä voi olla, että jos sä otat avoimen lähdekoodin alustan tehdyn, sun pitää sille tekijältä saada, että hän huolehtii siitä. Jos se on semmoinen kuin tämmöinen rakennuspalvelu, kuten Squarespace tai vastaava, niin silloin se alusta tekee sun puolesta ja tosi paljon, että oikeastaan siinä se huolehtiminen ei ole niin isoa, että siihen riittää pienemmät jutut. Sitten sivuston sisältö on toinen asia, mikä vaikuttaa hakukoneoptimointiin. Tämä on se isoin asia, eli mitä sanoja siellä käytetään, miten se on jaksoteltu, jaoteltu, miten kaikki niin kuin, löytyy sieltä, niin se vaikuttaa tosi paljon siihen, miten se löytyy hakukoneesta se sivu. Ja tätä voit opetella itse, tai sitten voit palkata tähänkin ammattilaisen.
Sitten kolmas asia, mikä vaikuttaa hakukoneoptimointiin, on sivuston maineen kasvattaminen. Tämä tarkoittaa nyt sitä, että jos jossain suositellaan sun sivua, linkki sun sivulle, se on sitä maineen kasvattamista sun sivulle. Eli siis halutaan, että mahdollisimman paljon ulkopuolisilta sivuilta, jotka on mielellään alalla, niin, ja mielellään isoja sivustoja tai sillä tavalla niin kuin siellä hakukoneiden mielessä niin kuin suosittuja sivustoja, niin sellaiselta, kun linkataan sun sivulla, niin se nostaa sun niin kuin hakukone löydettävyyttä, koska se katsotaan, että hei, tätä suositellaan tätä sivua, täällä on varmaan niin kuin jotain järkevää sisältöä. Siinä voi, sitä voi tekemään aktiivisesti itse pitkässä juoksussa tai sitten palkata siihenkin tukeen ammattilaisen. No sitten on näitä markkinointikeinoja, joka on tavallaan se mun ehkä lemppari ja ne itsarit, eli mun lemppari aluetta, niin hakukone mainonta on yksi. Tämä on nyt eri kuin hakukone optimointi, mikä puhuttiin äsken, koska hakukone mainonta on maksullista mainontaa, eli siellä sitten pyritään maksetaan ja tietyllä hakustanolla halutaan nousta sinne hakutuloksiin ja käytetään sitä sivustoa siinä. Sitten on sähköpostilistan kerääminen. Ehkä isoin juttu verkkosivuilla, mitä voit tehdä, paras juttu, mitä voit tehdä yritykselle, jos jaksat sen aloittaa, mutta nyt ei mennä siihen niin tarkkaan, koska se on niin laaja aihe. Mutta sitten laskeutumissivut, eli tällaiset ländärit, jotka tarkoittaa siis sivuja, jossa missä tahansa Instassa tai teet mainoksen Facebookissa tai teet mitä tahansa, niin sinne verkkosivuille ei voi ikinä ohjata sille etusivulle. Se pitää ohjata aina semmoiselle sille mainokselle tai sille viestille suunnitellu omalle sivulle. Ja näitä nyt voi luoda sinne verkkosivujen sitten alle niin, kuin niin paljon kuin kerkeä ja jaksaa ja tarvii. Sitten on kampanjan myyntisivut tarjouksille, kampanjalle sama juttu kuin ländäreissä, eli niin aina tarpeen mukaan niin räätälöityjä sivuja tietylle spesifille aiheille. Jos sulla on vaikka joku tapahtuma, niin sille oma sivu, ettei se ole jossain pelkästään etusivu, jossain pienessä tekstissä. Oma sivu, se löytyy, sitä on helppo jakaa, paljon hyötyjä. Sitten on Pinterestin käyttäminen, eli tosi tehokas, se on kuva, hakukone, palvelu oikeastaan. Myöskin iso osa-alue, johon kannattaa tutustua, jos yhtään kiinnostaa. Ja sitten blogin kirjoittaminen, joka oikeastaan menee sitten hakukoneoptimoinnin puolelle, koska blogissa tulee tekstiä ja sisältöä, ja se auttaa siinä hakukoneen löydettävyydessä. Okei, tässä on hirveästi asiaa, mutta mä näytän ihan konkreettisesti pari esimerkkiä. Mulla on semmoinen kurssi, millä opetan tekemään Squarespace-sivuja itse, niin tämä on mun Mirkka Tikkana, yksi mun oppilas, joka on tehnyt itse nämä sivut. Ja hän on oivallisesti tehnyt tässä nyt niin, että etusivulla ohjataan myyntiin. Se kaikista tärkein juttu, mitä se haluaa tällä hetkellä myydä, on isossa roolissa sen etusivulla, josta se vie sitten todella laajalle ja niin kuin hyvin mietitylle myyntisivulle, mistä sitten voi saada kaikki siihen liittyvät tiedot, ja todennäköisesti ihminen sitten sieltä kiinnostuu aiheesta, ja pystyy myöskin jakamaan muissa kanavissa suoraan pelkkää tätä sivua, ilman että kaikki muut palvelut ei häiritse, että puhuu vaan siitä, eli ohjaa myyntiin tosi vahvasti. Sitten hän kerää, tästä on niin kuin etusivun alkuun, tämä on etusivun loppua, niin siellä kerätään sitten, siellä on ilmainen tämmöinen olla vain harjoitus, jolla kun siihen liittyy, niin liittyy hänen uudet kirjelistalle. Eli kerätään omaan rekisteriin niitä, jotka on sun aiheesta kiinnostuneita. Erittäin hieno homma. Sitten on esimerkki tämmöinen valokuvaaja, joka sivut tehtiin viime syksynä, niin hänellä on niin tämmöinen hyvä esimerkki siitä, että kun hän tekee myös häämeikkejä, ja ne on hirveän kysyttyjä, on niin kuin pari vuotta etukäteen melkein myyty jo ne, niin se on niin kuin semmoinen palvelu, jota ei kaikki vaan saa, vaikka kuinka haluaisi. Ja sitten hänelle tulee hirveästi kysymyksiä siitä, että milloin niitä, että saisiko silloin ja tuolloin ja tällöin. Niin suoraan sanotaan täällä, että ei ole tilaa ennen kuin vasta avataan tämän vuoden niin kuin varauskalenteri silloin. Ja silloin tilaat tästä niin kuin ilmoitus, niin mä ilmoitan, kun ne aukeaa. Eli se on palvelua, se poistaa sulta, vähentää turhia yhteydenottoja ja antaa semmoisen eksklusiivisen kuvan siitä palvelusta. Monta hyötyy taas tämmöisellä pienellä jutulla. Esimerkkejä sitten taas, millaisia asioita verkkosivuja, niin ne muut ideat voisi olla, niin on se, että sä hyödynnät analytiikkaa, seuraat, mitä sieltä näkyy, mitkä on suosittuja sisältöjä, paljon ihmiset klikkailee eri juttuja. Sitten voi tehdä erilaisia jäsenasiakassisältöjä, mitkä vaikka salasanan takana, että vaan nämä tietyt tyypit, vaikka vaan asiakkaat saa tämän tai vaan uutiskirjatilaajat saa tämän jutun. Ja voi tehdä erilaisia kyselyitä, ilmoittautumislomakkeita, mitä tahansa, mikä tukee niin kuin palvelun käyttöönottoa tai kokeilua. Siis tämä on nyt sellainen niin kuin rajaton, että niin paljon kuin ideoita löytyy.
Ja tässä yksi esimerkki ruokaboksista, jossa on nyt sitten tehty paljon asioita, jotka madaltaa sitä kokeilun mahdollisuutta. Eli heti on sivustolla, että testaa tai siirtää tällaisessa aloita kokeiluasiakkuus. On kerrottu palautteita on nykyisiltä asiakkailta, tämmöistä sosiaalista niin kuin, social proof, eli tällaista niin kuin, suosittelua nykyisiltä asiakkailta, ja sitten on vielä, niin kuin, että toimiiko se tällä alueella, millä mä asun, eli nämä kaikki madaltaa sen kokeilun kynnystä, on hyvä asiakaspalvelu ja antaa toimivan kuvan palvelusta, kun siellä on kaiken näköisiä erilaisia juttuja. Sitten mä eilen itse julkaisin, tässä on hyvä oma lehmä ojassa, julkaisin eilen, mutta tämä oli musta vaan niin hyvä idea, esimerkki tähän, että se voi olla mitä vaan, mitä sä keksit sinne verkkosivuille. Mä julkaisin eilen tällaisen omilla sivuilla tämmöisen markkinointi-idea-generaattorin, joka on siis tämmöinen hauska idea, mikä mulla tuli, että täältä sä klikkailet noita kohtia tosta, niin se antaa sulle aina uuden markkinointi-idean, mikä sä voit tehdä tänään heti, tosi pieniä käytännön juttuja. Niin tää on nyt semmoinen taas juttu, että tää on mun verkkosivuilla, se tukee mun brändimielikuvaa siitä, että markkinointi voi olla sillai kepeää ja hauskaltavaa tehty, ja se voi olla tosi pienistä jutuista ja sulle sopivaa. Se on jotain odottamatontakin, ehkä sä et ajattele, että tämmöistä olisi, ja siitä tulee positiivinen fiilis, se viestii sun, niin kuin mun ammattitaidosta ja sit ohjaa mun palveluiden pariin. Eli se on niin kuin monta hyötyä taas tällaisella ylimäärällä, niin kuin, ihan niin kuin tällaisella todella niin kuin randomilla jutulla, mikä on, niin kuin, vaan liittyy mun toimintaan. Tämä ei sovi todellakaan kaikille, mutta kaikille voi keksiä jotain tällaisia omia juttuja, ja verkkosivut mahdollistaa niiden tekemisen. Okei, nyt nopeasti wrap it up. Eli nyt ymmärretään, että löytyäksesi verkosta sun pitää, ja palvella, että voit palvella sun asiakkaita ja houkutella niitä uusia, sä tarvitset verkkosivut. Ja sit sulla on erilaisia budjettivaihtoehtoja, erilaisia tekotapavaihtoehtoja, miten sä voit tehdä itse tai teettää sivut, valita vähän sun tilanteeseen mukaan. Ja riippumatta siitä, miten ne on tehty, niin on tärkeintä tavoitella, että se tukee sitä sun markkinointitoimenpidettä ja sä käytät niitä aktiivisesti. Ja nyt mä haluan antaa vielä ihan kotitehtävän, että mieti, mikä sun tapauksessa yritykselle voisi olla se tapa, millä sä voisit palvella sun asiakkaita tai auttaa sua itseäsi tai sun työntekijöitä, houkuttelee potentiaalisia asiakkaita kokeilemaan sun palveluita. Eli jotain näistä tämmöisistä, mitä tuossa käytiin äsken läpi, niin esimerkkejä, että mitä voisi olla. Ja sitten jos sulla taas on jo verkkosivut, niin laita toi äskeisen tehtävän idea toteutukseen. Ja sitten jos sulla ei ole niitä sivuja vielä, niin pohdi, että mikä voisi olla se ensimmäinen steppi, että miten sä lähdet niin kuin lähestymään sitä, että sä rupeat tekemään omia sivuja tai teettämään niitä. Ja lopuksi älä anna tämän kaiken ison kokonaisuuden lannistaa sua, vaan tee asia kerrallaan ja sulle sopivalla tyylillä, niin hyvä tulee. Ja juhli kaikkia välietäppejä. Kiitos. Aivan loistavaa. Kiitos. Nyt mä yritän täältä laittaa tämän jaon pois. Lopetan jakaminen. Joo, palaa ihmeessä kuvan kerran tänne vielä, niin käydään noita kyssäreitä läpi tuonne chattiin. Tuli muutama, mä otin niitä ylös. Niin tuolla Kankaanpää Maria kysyi tällaista, että jos haluaisin esim. Tarjota verkkokursseja yritykseni kautta, olisiko WordPress järkevämpi vai voisiko tehdä Squarespacella sivut ja laittaa sinne erikseen linkin, joka johtaa verkkokurssisivustolle? Mitä ajatuksia sinulta? Erittäin hyvä kysymys. Se oikeastaan se verkkokurssin tekeminen, ei, vaikka se vaikuttaa totta kai siihen verkkosivun alustan valintaan, niin se ei sulje pois mitään just tuon takia, että tosi monesti verkkosivut, koska jos tehdään verkkokurssi ja siihen haluaa käyttää esimerkiksi jotain verkkokurssialusta, jota on sitten taas samanlainen nivaska uusia palveluita, kun mä äsken kävin noita verkkosivujen tekemiseen, niin verkkokurssien tekemiseen on omanlainen nivaskansa niitä palveluita. Ja ne ei mikään suoraan oikeastaan puhu silleen keskenään, että ne olisi niin kuin samassa, ellei sä rakenna itse sitä verkkokurssia sinne verkkosivun sisälle. Et sen takia niin kuin ihan hyvin voit tehdä Squarespacella, WordPressillä, millä tahansa, ja silti ottaa ulkopuolisen verkkokurssialusta ja vaan linkkaamalla ohjata sitten. Se, mitä siinä kannattaa miettiä, on se, että jos se on hyvin pieni verkkokurssi, esimerkiksi semmoinen, että se sulle riittää semmoinen, että se on niin kuin sanotaan, että siellä on vähän tekstiä, vähän videoa ja niin kuin muutamia vaikka jotain kategoria niin kuin kansioita, niin semmoisen pystyy tekemään tosi helposti Squarespaces, koska siellä on tämmöinen Member Areas-lisäpalvelu,
jolla sen pystyy tekemään. WordPressissä pystyy myöskin tekemään sellaisen, mutta sinne tarvii ostaa sit enemmän niitä kilkkeitä, että silloin ehkä tarvii ammattilaisen apua siihen rakentamiseen, kun se member area se voi niinku kuka vaan periaatteessa opetella katsoa muutama ohjeen. Ja sitten jos se on laajempi, niin mulla esimerkiksi kurssi on itselläkin niin tuolla Teachableissa, joka on sitten tämmöinen laajempi verkkokurssialusta, ja sitten mulla siellä tapahtuu niin, että mulla tulee osto mun Squarespace-verkkokaupan kautta, ja sitten, sitten kun mulle tulee se osto, niin mä lisään sen sinne verkkokurssille manuaalisesti, koska mun kurssi ostetaan harvakseltaan niin kuin tiettyinä aikoina, niin se toimii sillä tavalla, että mulle se riittää se, että mä voin manuaalisesti käydä laittamassa niin. Jos sen haluaa automatisoida, niin silloin kannattaa valita semmoinen verkkokurssialusta, jossa se maksaa siellä sen, ja sitten se siirtyy suoraan automaattisesti sinne kurssille. Tai sitten sillä vaikka Squarespace Member Areasilla, millä suoraan verkkokaupasta sieltä toimii se. Eli tässä on niinku lyhyttä vastausta, ei valitettavasti ole, on tosi paljon vaihtoehtoja. Liikkuu hyvin paljon siitä, millainen se kurssi on ja mitä sun muut verkkosivutarpeet on. Että melkein suosittelisin vähän itse googlailemaan vielä lisää sitä tai kysymään vaikka tunnin konsultoinnin joltain niin kuin alan ihmiseltä, niin sitten siitä voi saada tosi paljon päästä niin kuin nopeuttaa sitä prosessia. Joo, hyvä. Hyviä pointteja tuosta, että mitä alusta tarjoaa ja miten niitä voi yhdistää. Sitten oli suomalaisen Jarmon kysymys, ottaako hakukoneoptimointi huomioon vai otsikot, vai hakeeko se kaikista sivun teksteistä? Hakee kaikista sivun teksteistä, mutta otsikoista eniten tavallaan sitä rakennetta. Eli se hakee sitten koko kokonaisuudesta otsikoineilla, määritellään ja kerrotaan sille. Silloin kun tehdään teknisesti verkkosivuilla otsikointeja, niin siellä käytetään tietynlaisia otsikkotyylejä, puhutaan heading ykkösestä, kakkosesta, kolmosesta, nelosesta, ja Google sitten katsoo, että sen mukaan, että mikä on heading ykköseksi merkattu, niin se on tärkein, kakkonen, toiseksi tärkein ja kolmen ja näin päin pois. Sitten niiden alla olevat sanat, kuinka paljon ne palvelee sitä, kuinka paljon siellä on kuvia, mitkä, missä on samoja asioita, se koko kokonaisuus vaikuttaa. Ja mitäs kuvat, niin kun monesti näkee, että on image 41723, niin onko sillä merkitystä, että miten sä nimeet tai jotakin alt-tekstejä sinne? Niin? Kyllä, kuvilla on tosi iso merkitys hakukoneoptimoinnin kannalta ja ihan vaan saavutettavuus mielessä myöskin. Eli niin kannattaa nimetä kuvan tiedosto jo sillä tavalla, että se kertoo, niin kuin, että mistä aiheesta on kyse, koska hakukoneet tutkii sitä nimeä. Ja sitten se alt-teksti, eli alternative text, joka tarkoittaa sitä, että jos jostain syystä kuva ei näy tai ei lataudu, niin se näyttää sen vaihtoehtoisen tekstin sen sijaan. Ja sitten sen pitäisi kertoa suoraan, miltä se kuva näyttää. Se kertoo, että jos tässä on, niin kuin, että kuvassa on käsirasva, niin että soleymerkkinen käsirasva niin kuin tarun kädessä, niin sitten se on oikein tehty. Joo. Sitten oli vielä kolmas, oli tuolta Johanna Rintamäeltä. Vaatelainamo Tantusta, heillä on Squarespace-sivut, mutta heillä on tämmöinen ongelma, että IG-feed ei päivity, eli on tuotu se palikka sinne, että IG-feedi tulisi sinne verkkosivulle, mutta se ei tällä hetkellä päivity. Osaatko sanoa, mikä voisi olla ongelma? Se on semmoinen asia, kun Instagramissa tapahtuu jatkuvasti päivityksiä tai kaikissa noissa somekanavissa, ja silloin kun siellä tapahtuu päivityksiä heidän rajapinnassa, ja me ollaan annettu siellä Squarespace-sivuille lupa, että saat ottaa meidän tililtä tätä tietoa, niin sitten kun siellä tapahtuu niitä järjestelmäpäivityksiä, niin se rikkoutuu se sun lupa, sun pitää mennä uudestaan antaa se lupa sille sovellukselle, eli meet sinne settings, ja sitten sieltä löytyy ne connected accounts siellä Squarespacein puolella, niin siellä ne herjaa punaisella, jos sä menet sieltä katsomaan nyt, niin käyt täppäämässä ne pois päältä ja kerran käyt uudelleen lisäämässä ne oikeudet, niin sitten se alkaa toimia. Mun blogissa on tuohon ohje, jos kaipaa enemmän ohjeita, tarvitsella kongesti teko. Hyvä. Sitten ei ollut chatista muita, mutta mitä sä ajattelet, että tuohon verkkosivujen kehitysprosessiin, niin jos sulla on vähän niin kuin semmoiset tavallaan suuntaan antava työstö siellä Squarespaces jo, niin kannattaisiko sun ottaa niin kuin vähän kommentteja vaikka ihmisiltä, jotka vois potentiaalisesti olla sun kohderyhmää vähän siitä, että no löydänkö mä sieltä? Kyllä. Näin. Ehdottomasti. Siis toi on yksi semmoinen niin kuin paras kotitesti, mitä sä voit tehdä sun yritykselle oikeastaan missä vaiheessa tahansa. On ne sivut niin kuin suunnitteluvaiheessa tai jo tehty tai ollut livenä vuoden tai sä teet ihan milloin tahansa oikeastaan silloin, kun sä haluat tarkistaa, että
koska se, mitä verkkosivuilla, kun sä lähdet tekemään sitä, niin tarvii miettiä, on se tavoitteet, että miksi, mikä se on se juttu, mitä sä pääasiassa haluat, että ne ihmiset, jotka sinne sivulle tulee, niin mitä sä haluat, että ne tekee. Jos sä haluat, että ne tilaa uutiskirjeen, jolla sä saat ne kiinni ja sä pystyt markkinoimaan lisää, mikä on niin kuin, tavallaan se verkkosivujen holy grail, se kultainen, niin kuin, tai se niin kuin, ehkä kultaisin niin kuin, toiminta, malli siellä, mikä on niin kuin, todistettava, tai niin kuin, tutkimusten mukaan se on toimivin tapa, niin sitten kun se on niinku mielessä, että mitä sä haluaisit, että ne tekee, ja sitten sä sanot sun jollekin ystäville vaikka, että käypä katsomassa, että niinku, miten sä toimit siellä, tai löydät sä tämän asian, tai, ja kaikki semmoisia asiat, mitkä niinku vaikuttaa siihen, että tapahtuuko se asia, mitä sä haluat, että ne tekee, niin ehdottomasti kannattaa tuollaisia testejä tehdä, tai muuten vaan pyytää myöskin, vähän niin kuin sille, että löydätkö siellä, osaako käyttää sitä tarviksi. Jos se on liian vaikea käyttää tai on liian vaikea löytää asioita, niin silloin se on liian monimutkaisesti rakennettu. Aivan. Joo, ja hyvä pointti oli sulta se, että ei voi täydellisyyttä tavoitella. Steppi kerrallaan lähtee, ja joo. Squarespace ainakin alustana tarjoaa monta semmoista niin kuin visuaalista pohjaa, mihin pystyy tarttua ja tehdä siitä sitten oman näköistä. Kyllä. Kiitos ihan sairaasti, Taru, sulle tästä tietopaketista. Me ollaan otettu tästä tallenne ja laitetaan se saadaan ladattua se vaan, niin mä laitan linkki teille kaikille, Tarun yhteystiedot ja muut sitten toki myös. Ja työpajan osalta palataan sitten maaliskuun 8. päivää, mietittiin aika ikkuna vielä tarkennetaan, niin laittakaa se jo kalenteriin, ketkä olitte sinne ilmoittautunut. Siellä oli 9 henkilöä ilmoittautunut, eli yksi paikka sinne vielä on, joten Pia Marika Jokela, että intoseinioki.fi viestiä, jos haluat sen yhden paikan sieltä vielä napata. Mutta joo, kiitos Taru ja kiitos kaikille. Kiitos paljon. Laitetaan homma pakettiin ja jatketaan päivän muita hommia ja sukelletaan verkkosivujen maailmaan. Jes, tsemppiä kaikille verkkosivuhommia. Kiitos. Hauskaa päivää. Palataan. Moikka. Palataan. Moikka.